man tuyo. Ano pa naman tuyo? Kyllä joka konnassa pitäisi olla semmonen samanlainen suunnanvaihto, ajosuunnanvaihtopoliin niin kuin noissa Komatsuissa. Kun pari viikkoa tuolla Komatsulla ajoin, niin heti kun tähän konnaisiin pääsin, niin ensimmäiset 2 tuntia polkein lattia kokoittaa saa koneetta eri suuntaan kulkea. Niin yksinkertainen, että oi että se on kyllä kätevää. Tajua miksei kaikki ole semmoista laittaneet koneisiinsa. Tippuiskohan tuo risuutunut johonkin väliin, jos sitä tuohon väliin laittais. Jotakin tunnuttaa, että tuolla vasemmalla jalallakin saisi olla vähän enemmän tekemistä näissä hommissa. Kulkee vain turhan panttina mukaan. Ja kyllä mitään sinne pitäisi tukkia tuonne lattia, mutta se nyt on vaan hyvä vaihtoehto, se suunnanvaihto. Siinä voisi olla kyllä jotakin muutakin. Mitenkäs me nyt sais nyt tuota tulemaan? No eihän tuo ole mikään, ei tuo kuulu tähän settiin, tuo. Mennäpä sinne.
miten tää saisi jotenkin. Tämä nipu asettumaan tuohon kolloon, sillä ettei tule semmoista kauhaa notkoa tuon takaossa. Eipä sitä saa. Mikä se sitä tasoittuu? Jossain vaiheessa alkaa soittelemaan ja tiedustelemaan kuljetuksia uusille savotoille. Hän tämä huomenna lopu, ellei jo tänä iltana. Ellei tuolla jossakin ole jotain kummaa. En ole kyllä kattonut karttaakaan tästä postista ollenkaan, että miten se, minkä muotoinen tämä on. Se mitä näkee tähän, niin näyttää aika pieneltä. Niin tuolla nosturi takana piilossa, ettei näin. Tuolta se löytyy. Thank you.
käy niin onnellisesti, että taitaa mahtua kaikki tähän kuormalle. Varmaan hyvinkin olisi vähän parempi tuo kuori. Taas jää pikkuinen rako tuon välille. Kaseni etu sermikärrevi piloa sileäksi. Ne siinä pärjää. Mä tulen lähellä
tuota pinoa. Niin... ei ole tuota noin niin. Jotenkin sillä tuntuu ohtaalta eikä niinku pysty oikein liikuttelemaan noita nippuja niinku haluaisi. Se risuu sieltä. Lähteä hatkaan.